No niin, hei hei, täällä taas Pete ja TypeScriptia käydään läpi ja nyt mennään sitten muuttujiin ja niiden tyypitykseen ja se, että miten, mikä ero on niin kuin JavaScriptin muuttujilla ja TypeScript, mitä uutta tämä tuo tähän. Sitten mä käyn läpi näitä ihan perustyyppejä, mitä täällä on täällä TypeScriptissä ja aloitetaan nyt hommat ensiksi tässä täältä TypeScript Playgroundissa täällä. Netistä löytyy tällainen kehitysympäristö. Niin pysytään tässä nyt. Elikkä siis. Se perinteinen JavaScript-hommahan on se, että me voidaan laittaa muuttuja. Elikkä me laitetaan ensiksi sen nimeksi, tai var kertoo sen, että se tulee muuttuja. Sitten mä laitan sen muuttujen nimen, mä laitan vaikka muuttuja. Ja sitten sen arvo, eli 10. Niin tämä on sitä ihan perinteistä JavaScriptia. Sitten me voidaan tehdä tämä uusi JavaScript-systeemi toimii kanssa, eli toi let-sana. Muuttuja 2. On vaikka 20. Ja sitten toi kumpi nyt laitetaan? Laitetaan vaikka letti. Lettiä muutenkin kannattaa ainakin täällä, jos kirjoittaa tuon TypeScript-kääntäjän avulla tätä hommaa, tai se siinä mukana, niin ilman muuta kannattaa käyttää let-sanaa. Mä näytän hetken päästä minkä takia. Ja mä laitan vaikka siihen, että tulos. Tulos on toi muuttuja 1. Plus muuttuja 2. Näin. Ja sitten mä tulostan sen siihen. Tänne kannattaa laittaa tämmönen. Noin. Ja sitten mä voin tällä runnata. Ja tänne tulee tosiaan niin kuin reaaliajassa mulle sitä vanhaa perinteistä JavaScriptia. Ja mä en voi tänne JavaScript-puolelle kirjoittaa mitään. Eli mä pystyn kopioimaan tätä täältä kyllä ja mä pystyn niin kuin pystyn ottamaan tätä esimerkiksi omaan projektiin niin tuolla Ctrl-C:llä ja eli tällä voi kirjoittaa sillä lailla pieniä projekteja suoraan tällä. Ja nyt mä laitan runnin sitten, niin se kääntää meille 30, eli se oli 10 plus 20, 30, joo, eli toimii hyvin. No niin, eli nyt sitten, mikä on niinku JavaScriptissa se ongelma, eli siis tämähän nyt ei millään lailla tämä varri, niin ota kantaa siihen, että minkä tyyppinen muuttuja tämä on, mitä tyyppiä tämä muuttuja tämä tässä on. Eli se määritellään dynaamisesti siinä vaiheessa, kun me laitetaan on-merkki, niin me voidaan laittaa sinne ihan mitä tahansa. Me voin muuttaa vaikka sen merkkijonoksi. Se nyt on varmaan se kaikkein tyypillisin asia, että se muuttuu merkkijonoksi. Ja nyt tämä tulostaa niin kuin pete ja sitten sen perään heti 20, koska siis merkkijonojahan lisätään toisiinsa tuolla plusmerkillä. Eli nyt se ei ota meille mitään kantaa siitä. No niin, eli näin. Ja nyt jos meillä on tällainen ohjelma, jonka pitäisi laskea jotain laskua, ja sinne vahingossa menee joku väärä, vaikka merkkijono, niin se koko homma menee pieleen ja saattaa mennä monta pitkä aikakin siitä, että kukaan edes huomaa, että se järjestelmä ei toimi kunnolla. Ja siinä vaiheessa saattaa olla jo tapahtunut kauheita asioita. Ja sitten yksi asia vielä, mikä tuossa varrissa on se, että jos mä laitan sinne nyt tätä muuttuja, eli mä teen samalla nimellä useamman. Mä laitan sinne vaikka, että kirjoitan ne vaikka näin, niin
Niin tämäkin menee ihan siis, se vaan niin kuin ylikirjoittaa ton entisen muuttujan ja laittaa siihen uuden muuttujan sen päälle ja tota sen käsit tämä muuttuja täällä, niin se on tämä, mikä tulee viimeisenä. Eli tämä edellinen arvo, niin se pyyhkiytyy pittien taivaaseen. Sitä ei enää ole olemassa. No niin. Eli tota, tämän ongelmanhan korjaa tällä let-sanalla. Eli jos mä tota kirjoitan sen muuttuja, siis yritän määritellä sen uudestaan, letillä tai periaatteessa varrillakin muuttuja kaksi, niin se antaa mulle heti siitä errori, että tota, sulla on niinku kaksi muuttujaa, sä et voi tehdä duplikaattia. Eli tällä pystyy ottaa sen pois. Näin. Eli tota lettiä kannattaa joka paikassa mun mielestä nykypäivänä käyttää, jos on vaan mahdollista. Jos järjestelmä sen toimivuuden tai järjestelmässä toimii toi letti, niin sitä kannattaa käyttää. Esimerkiksi tosiaan TypeScriptissä kannattaa korvata kaikki varrit niin leteillä. Et kun pitää varria käyttää, niin tota, kannattaa käyttää letti. Ja tota, nyt se mitä asiaa tämä niinku tota, TypeScript tuo tähän, on se, että me pystytään määrittelemään, minkä tota, tyyppistä dataa tänne meidän järjestelmään menee. Eli jos mulla on toi muut, mä otan toisen nyt tosta pois. Teemme sekaisin sen. Mä hetken päästä näytän vielä yhden homman, jolla tää vielä voi saada TypeScriptinkin kanssa sekaisin tää homma. Eli nyt jos mä laitan tohon muuttujaan, mä haluan määritellä sen tota numeroksi. Mä laitan tota kaksoispisteen tohon väliin, mä kirjoitan sen kaksoispisteen jälkeen number. Ja sitten sen arvon. Näin. Eli nyt se on numeromuoto. Mä teen tolle sama homma. Ja ajan, niin sen pitäisi tulostaa meille 30. Joo. No niin, nyt kun mä oon määritellyt nää, niin kun, että tuo muuttuja ykkönen ja muuttuja kakkonen, tai muuttuja ja muuttuja kakkonen, on molemmat numbereita, niin jos mä yritän muuttaa tänne vaikka tähän, että muuttuja on tota, nyt on se pete, niin se näkyy heti punaista, että et voit niinku, että toi pete muuttuja ei ole niinku yhteensopiva tämän numberin kanssa. Eli ne on erityyppistä. Eli mä en voi niinku toi sanoa, että mä en niinku voi muuttaa tätä pete tyyppistä niinku numeroksi mitenkään, millään ilveellä. Siis tällä, että se odottaa, että sä annat sinne tota, numeron ja sä yrität antaa sinne merkkiön. Mutta siis edelleenkin, niin jos mä nyt runnaan tän, niin tää toimii ihan hyvin. Siis kyllä se kääntyy. Kyllä se kääntää sen koko ajan niin kuin TypeScriptiksi, mutta tämä TypeScript-puoli antaa... Nää on nyt tietysti erroreita, mutta mä pidän näitä tietyllä tavalla kuitenkin, että nämä on tämmöisiä niin kuin ohjeita tälle koodaajalle, että nyt menee mahdollisesti väärin ja ne on vähän semmoisia niin kuin virheitä, joista ei tietyllä tavalla kuitenkaan tarvitse niin kauheasti välittää sitten, jos ei halua. Että jos haluaa elää vaarallista elämää, niin voi ihan vapaasti olla välittämättä. En mäkään aina jokaisesta tämmöisestä virheilmoituksesta, jos mä tiedän, että nyt se antaa mulle siitä, niin jos mä haluan testata jotain nopeasti, niin en mä nyt kun rupea siitä yöunia, niin siitä sen takia, että nämä on vähän niin kuin tämmöisiä suuntaa antavia systeemejä kuitenkin. Mutta tämä antaa kuitenkin, ja nyt kun silloin kun ei punaista näy, niin silloin yleensä tarkoittaa sitä, että homman pitäisi niin kuin toimia.
No niin, sitten mennään vielä yhteen asiaan, joka tarkoittaa, tai joka on sitä, että millä lailla mä voin niin kuin söheltää tämän homman, vaikka mulla olisi TypeScriptikin tässä. Eli jos mä laitan tähän nyt tämän muuttuja, must be sent up. Elikkä siis tämä, vaikka se antoi mulle tuossa äsken virhettä, niin tämä kuitenkin toimii. Elikkä mä voin laittaa tuohon nyt 30 ja nyt se tulostaa mulle 50. Ei. Hetkinen. Ai niin, mutta mä muutan sen tossa takaisin kympiksi. Joo. Mä ajattelin, että nyt oli jotain ihmeellistä. Joo. Elikkä nyt tää tullut 50. Elikkä siis tää varri, niin vaikka sulla on tossa TypeScripti, niin se siltikin mahdollistaa sen, että sä määrittelet jonkun muuttujan esimerkiksi 2 kertaan. Mutta jos mä muutan nämä letiksi, niin sit alkaa niin sanotusti punaisella varoituksia, että eipä onnistukaan. Eli tämän takia kannattaa käyttää ilman muuta aina lettiä. Koska se on niin kuin, se pitää nuo letit muistissa ja katsoa, että jos tulee saman niminen muuttuja, niin se vaikuttaa siihen, mutta toi varri, se varrista välitä mitään, sä voit heittää niitä uusia varreja siihen vanhojen varrien päälle ja se ei niinku siitä, se ei vaikuta siihen millään tavalla. Mutta tää niinku, jos letin laittaa, niin se pitää sen varmasti, että sä et, sinne ei useampaa saman nimistä pysty menemään. Elikkä siis tää tyyli, elikkä letti, sitten se muuttujan nimi ja sitten se tyyppi, number. Tai mikä se nyt onkaan. Mutta sitten lähdetään katsomaan täältä netistä näitä basic-tyyppiä. Elikkä siis, minkä tyyppisiä täällä on. Elikkä meillä on täällä ensiksi tällainen boolean. Se saa arvoksi falsen tai truen. Se on siis tällainen totuusarvo. Tämä on just samanlainen kuin JavaScriptissä, mutta sä voit määritellä vaan sen, että joku systeemi saa booleani. Sitten täällä on tämä number, jota me käytiinkin jo. TypeScriptissä kaikki numerot on numbereita. Täällä ei ole intejä, eikä doubleja, eikä floatteja, eikä muutakaan. Kaikki, mikä on numero, niin se menee numberialle. Sitten on stringi, se on merkkiona. Se määritellään tällä string-sanalla tänne perään. Ja siellä on kaksinkertaiset hipsukat tai yksinkertaiset hipsukat. Sama. Ja sitten niitä voi tosiaan käyttää dollarisysteemiä tulostuksen apuna. Ja sitten niitä voi liittää toisiinsa esimerkiksi plusmerkeillä ja tässä. Ja sitten on noita rivinvaihtoja ja mitä näistä löytyy kaiken näköistä. Pitempiä tutoriaaleja löytyy tuolta netistä. Sieltä voi katsoa sen. Sitten täällä on taulukko, array, joka nyt tietysti on JavaScriptissakin, mutta siis tässä vaan sä voit määritellä sen, että minkä tyyppistä tietoa se taulukko saa. Etkä saako se numberin, stringin tai jonkun muun. Voihan periaatteessa olla boolean tyyppisiäkin taulukoita. Ja tässä on 2 tyyppiä, millä lailla tätä voi, miten tämä voi käyttää. Eli sä voit käyttää tätä, eli sen tuommoiset hakasulut tuohon, tai sitten se, että sä voit määritellä, että, tai saa ilmoittaa, että nyt tulee muuten array, ja sitten tuollaisten väkästen väliin se tyyppi, minkä tyyppinen se on se
arrau siellä. Sitten siinä on, sitten täällä on tuple, joka on, mä en ole tuplea täällä käyttänyt TypeScriptissä juurikaan, että, mut se saa niinku stringin ja tota, numberin. Ja ne pitää olla tosiaan sama päin, eli jos mä määrittelen ton tällä lailla, että ensiksi tulee stringi ja sitten numberi ja sitten jos ne vaihtuu täällä tota, jossain päin, niin silloin se antaa errorin. Mä en ole niin paljon käyttänyt näitä koskaan, että mä en pysty ihan sanomaan, mutta käsittääkseni tämä toimii aika pitkälle samalla lailla kuin tota, Javassa, kun on mappi ja sitten tuossa Pythonissa on dictionary-luokka. Ja Pythonissahan on tupleja kans, mutta ne on erilaisia kuin täällä. Elikkä se ei ole sama asia Pythonissa. Mutta tähänkin kannattaa sitten, jos aikoo käyttää, niin kannattaa lukea muutamia. Mä en ole koskaan itse asiassa käyttänyt tätä täällä, niin mä en pysty sanomaan. Mä olen tota, tämmöisen dictionary-luokan kerran tein JavaScriptiin oman. Elikkä mä oon sitä käyttänyt. Silloin kun on tarvinnut, niin mulla on semmonen ihan omin käsin kirjoitettu tämmönen systeemi, jolla on periaatteessa tuo toiminnallisuus sama. Mutta sitten täällä on enumi, eli nämä on samanlainen kuin mikä on C++ssa ja Javassa ja C-sharpissa on enumi. Joo, niissä kielissä mä ainakin, mä mietin tässä, että onko Pythonissa. Kyllä Pythonissakin varmaan on. Mutta tänne voi määritellä sitten, että mitä arvoja. Esimerkiksi jos meillä on tällainen color, väriarvo tai muuttuja, niin voidaan ennalta määritellä sinne, että mitä se saa. Että se saa punaisen, vihreän ja sinisen. Ja sitten me voidaan määritellä tänne, että määritellään tuommoinen C, joka on tuon color-tyyppinen, ja sen arvo on tämä color.green, eli tämmöinen. Eli tästäkin kannattaa katsoa sitten enemmän. Ja sitten muuten nämä arvot, niin nämä ei ole sitten merkkijonoja, vaan ne on integerejä, eli siis kokonaislukuja. Ja sä voit määritellä ihan ne käsin, tai sitten eli tuossa mä mietinkin tässä, että alkaako ne nollasta vai ykkösestä, niin tuossa lukee, että se alkaa niinku defaulttina se alkaa nollasta, eli tämä red on nolla, tuo green on ykkönen ja blue on kakkonen. Mutta sitten sä voit määritellä tänne, että jos sä haluat, että se red on ykkönen, niin silloin tämä on kakkonen ja toi on kolmonen. Eli nämä on kanssa tämmöisiä juttuja. Sitten sä voit niinku määritellä ihan sinne. Määritellä näköjään ihan, että jos haluaa, niin ykkönen, kakkonen ja nelonen. Eli jättää vaikka kolmosen sitten välistä pois, jos sekin on mahdollista. Ja tälläkin lailla näköjään pystyy tekemään, joo. Eli sä voit määritellä sinne stringiin sisälle ton color kakkosen, eli tällä hetkellä se on sitten. Se on sitten vihreäkö se on sitten täällä. Ainakin tämän mukaan. Joo. Toi on kakkonen, toi vihreä. Joo. Nyt onkin mukaan. Joo. Noniin. Siinä oli enumista. Ja sitten sitten tulee eny, joka on periaatteessa sama kuin jos jättää kokonaan tuon enyn poistosta. Eli jos mä teen vaan tämmösen, että let no not sure ja laitan on 4, niin se määrittelee sen. Tai itse asiassa silloin, jos mä laitan not sure ja on 4, niin se näyttää mulle tuolla kääntäjässä, jos mä vien tämän hiiren sen. Missä se oli? Menee aikaa, mutta katsotaan nyt. Jos mä laitan tänne vaikka, että let not sure. Se on
4. Niin sitten jos mä laitan siihen, niin se näyttää, että se notsure on tota numberin tällä hetkellä. Mut sitten jos mä määrittelen sinne, että se on tota eny, niin se näyttää, että se voi saada minkä tahansa arvon, eli se ei valita mulle siitä mitään. Mut eny on nyt se vähän semmonen, että se on niinku sama kuin tällainen ihan perinteinen JavaScript. Elikkä missä se nyt oli se? Painaa kaikkia nappeja, yrittää löytää oikein. Elikkä tota, eny on tavallaan tämmönen, että sä voit sanoa tuolle kääntäjälle, että mä hoidan kaiken, että arvo voi olla mikä tahansa ja kaikki menee läpi. Esimerkiksi jos mä laitan funktion paluuarvoksi, ensi kerralla puhutaan funktioista, mutta mä tässä nyt jo vähän paljastan, että jos sä laitat paluuarvoksi enyn, niin se funktio voi palauttaa mitä tahansa, tai sen ei tarvitse palauttaa yhtään mitään. Eli se on niinku semmoinen, että se on perinteinen. Eli silloin jos mä laitan funktion, mä teen perinteisen funktion ja mä en laita sinne mitään paluuarvoa, niin se on silloin eny. Joo, eli näin. Mutta funktioista sitten tosiaan lisää, mutta tota voi käyttää myös funktiossa. Mä käytän aika paljon joskus eny ja silloin jos ei sinne kirjoita mitään paluuarvoa, niin silloin se on tosiaan eny. Sitten on void, jota myös käytetään nimenomaan funktioissa. Eli sillä voi tota korostaa sitä, että se funktio ei saa palauttaa mitään. Eli jos mä oon kirjoittanut sinne void tänne funktion paluarvoksi samalla lailla kuin täällä, niin tota, muuttujan systeemissä, niin toi tota, kaksoispiste tossa, niin jos mä määrittelen sinne, että se paluarvo on voidi, niin silloin se ei saa palauttaa yhtään mitään. Että jos mä kirjoitan semmoiseen niin kuin return jotain, niin se valittaa mulle, että tää funktio ei saa palauttaa. Ja sitten täällä on näitä nullia ja undefinite. Eli silloin, jos ei jotain ole määritelty, niin silloin on tota. Eli nämä on kans ihan. Näitä tulee paljon käytettyä. Itse asiassa pitäisi yksi näyttää vielä tässä, joka voi tulla ongelmana. Se, että jos mä teen tänne vaikka nyt. Vaikka tänne, että let luku. Ja mä laitan sinne vaikka, että se on number. Ja mä en määrittele sinne mitään. Mä kirjoitan nyt vähän väärään kohtaan. Mä otan ton alertin. Pitäisikö mun ottaa se kopion? Kumpihan tulisi nopeammaksi tavaksi. Nyt jos mä määrittelen sinne luvulle mitään aloitusarvoa, vaikka se, mä kirjoitankin sinne, että se on luku, niin tota, nythän se pitäisi olla undefinite, jos mä nyt, joo. Elikkä se on undefinite. Et sitä ei ole määritelty. Elikkä periaatteessa aika pitkälle. Jos mä määrittelen tähän, että se on tota. Nyt mennään muuten semmoiseen juttuun, jota mäkään en ole koskaan käyttänyt. Elikkä voinko mä kirjoittaa nulli? Joo, ei se nyt ihan tolla lailla onnistu. Ei kun niin, se on tonne taakse. Joo, tota. Elikkä null. Eli kyllä tämä toimii tällä lailla. Katsotaan, mitä se nyt muuten. Antaako se, joo, se antaa nyt nulli. Eli nulli ja undefinite on tietyllä tavalla samoja, mutta tota. Mutta ei sitten kuitenkaan. Mä nyt rupean niitä. Eli nulli on tietyllä tavalla jollain tavalla määritelty. Ja undefinite ei sitten ole millään lailla määritelty. Eli siis, jos mä revin jostain luvun, teen tähän nyt luvun, niin on hyvän tavan mukaista se, että mä laitan siihen jonkin arvon. Koska jos mä laitan näin ja sitten mä haluan vaikka tulostaa sen
alerttia tosta. Mä näytän tämän vielä. Tää menee nyt vähän yliajalle, mutta mä halusin näyttää tän, koska tää on mielenkiintoista. Tää on niinku tärkeä. Tässä voi oikeasti tulla semmosia ongelmatilanteita, jos lähdetään kirjoittamaan koodia eikä tätä muista. Elikkä jos mä laitan näin, niin nythän tää antaa mulle nannin. Elikkä se ei ole numero. Elikkä se tässä on justiin se, että se yrittää nyt toi luku on tällä hetkellä undefinite. Se on siis periaatteessa stringi. Mutta entäs jos niin jos mä laitan sen, määrittelen sen nyt vaikka nollaksi. Niin nythän se nythän se on nolla ja se yrittää tehdä niinku plus. Mutta kun ei se nolla. Nolla plus 50 on edelleen 50. Ja mutta jos mä laitan tänne nulli. Niin se toimii samalla lailla. Elikkä nulli on periaatteessa niinku nolla. Elikkä jos määrittelee mitä tahansa lukuja, tai siis mitä tahansa muuttuja, niin olisi niin kuin hyvän ohjelmointitavan mukaista määritellä ne joksikin, ettei ne ole undefinettejä, koska silloin saattaa tulla oikeasti semmoisia kummallisia virheitä. Tässä se kuitenkin niin kuin toimii jollain tavalla, että se ei päästele sinne ihan omiaan. Että jos joku luku on nolla, että sitä ei ole määritelty, niin on hyvä edes määritellä se, että sitä ei ole määritelty, eli siis nulliksi tai nollaksi. Ehkä tämmönen juttu. Tuosta nullista ja näistä. Ja sitä, että jos ei määrittele mitään. Ja mistäshän me löytettäisiin taas se handbookki tolta. Tämmönen oli. Tuli vähän niinku extemporea, mutta ajattelin, että tää kannattaa kertoa tässä nyt. Ihan siis periaatteessa kaikissa ohjelmointikielissä on sama homma, että kannattaa jollain tavalla määritellä noin. Kun ottaa jonkun muuttuja, niin kannattaa siinä laittaa joku arvo. No niin, eli sitten meillä on täällä tällainen vielä kuin never, ja tästä mun täytyy kyllä sanoa, että en ole itsekään koskaan käyttänyt, niin en pysty sanomaan, mutta tällainenkin täällä on. Joo, en pysty näin nopealla. Mä katsoin tätä ennen kuin mä lähdin tekemään tätä tutoriaalia, niin mä katsoin tätä handbookia ja katsoin, että täällä on tällainen never, mutta en ole koskaan itse käyttänyt, enkä oikein tarkkaan tiedä, että mitenkä niin kuin joo, mutta tällainenkin täällä on, en siitä pysty sanomaan sen enempää. Ja joo, tuossa on noita muut, noita tommosia, joo. Näihin tämän tyyppisiin juttuihin tullaan sitten. Elikkä tässä on justiin sitä, että kannattaisi niin kuin ehkä. Joo, elikkä näihin asioihin mä keskityn, tai tämän tyyppisiin juttuihin mä keskityn sitten tuolla loppupuolella tutoriaalia. Elikkä näihin mä en lähde vielä selittää näitä, mutta tässäkin on justiin sitä, että kannattaa niin kuin joku arvo antaa sille näin. Ja tuosta letistä on tuossa elikkä justiin, että kannattaa käyttää lettiä, koska TypeScript tuntee letin, niin se kannattaa käyttää justiin ton sen esimerkin takia, mitä mä näytin tuossa alkututoriaalista. Mutta sitten mennään, mä haluan vielä yhden asian kertoa. Eli täällä näiden lettien ja varrien lisäksi, niin TypeScriptissa on tällainen kuin const, eli vakio, joka on C++:sta varmaan tuttu monelle, ja JavaScriptissähän tämä on niin kuin final. Eli semmoinen siis vakio, jota ei voi muuttaa. Eli tämä tulee samalla lailla, että me laitetaan avainsana const. Ja sitten me laitetaan sen vakion nimi. Mä laitan nyt isolla vakio, koska nämä constit ja definethän yleensä kirjoitetaan isolla.
Mä laitan vaikka siihen nyt vaikka 100. Ja sitten mä voin määritellä tänne tämän konstin tyypin käsittääkseni. Tää ei ollut mun mielestä näissä alkupää... nyt menee väärin. Pano taas. Elikkä siis tohon. Sori, se oli mun moka. Elikkä elikkä mä voin määritellä tänne tämän konstin tyypiksi vielä tämän. Ja nyt, ja tämän ajatus on siinä, että kun mä oon määritellyt tämän konstiksi tämän vakion, jos mä yritän muuttaa tätä vakiotyyppistä, niin mä laitan sinne nyt, että se, mä päätänkin, että se on 150 jossain kohdassa koodi. Niin se antaa mulle siitä virheen, että sä oot määritellyt tämän vakionnin konstiksi, ja se on pelkästään, se on niin sanotusti read-only property. Eli sä et voi muuttaa sitä. Mutta taas mennään siihen, että täällä JavaScriptissä niin tää hommahan toimii niinku, ei siinä ole mitään ongelmaa. Eli täällä se muuttaa, koska täällä se on pelkkä varri. Mutta täällä pystyy niinku sillä lailla muuttamaan. Niin kuin C++ssahan sä pystyt konstilla määrittelemään esimerkiksi noita funktioita, että ne ei muuta jonkun, esimerkiksi sen funktion paluarvoa ei saa mennä muuttamaan, niin sä voit määritellä sen konstiksi. Mutta semmoistahan täällä ei ole. Ainakaan mun mielestä, TypeScript päivittyy kyllä koko ajan, että esimerkiksi Protected tuli tässä vähän aikaa sitten, ja mulla on täysin yllätys, että sellainen on edes täällä. Mä en tiennyt, että sellaista ei se on. Mutta ei ainakaan silloin, kun mä aloittelin, ja en ihan ehkä päivittänyt tietämystä, niin mutta mun mielestä konsti ei mitään funktiota et pysty määrittelemään konst-funktioksi. Elikkä siis, mutta näitä muuttujia voi määritellä konstiksi. Kaikki, jotka on C++:lla tai Javalla koodannut, niin tietää, mitä mä puhun tuosta funktioista, mutta jos et tiedä, mitä äsken tarkoitin, niin ei, kaikki on hyvin, ei tarvitse vaivata sillä päätään. Elikkä tämmönen konsti on täällä vielä. Elikkä tässähän nämä nyt tuli aika nopeeta, ja silti kuitenkin meni aika pitkä aika. Elikkä siis tyypitystä voi käyttää tohon vaan. Kaksoispistettä on samanlainen syntaksi muuten kuin tuossa Delfissä, Pascalissa. Ja sitten lettiä kannattaa käyttää nykypäivänä. Se oli se yksi. Sitten kannattaa määritellä kaikki nämä muuttujat joksikin arvoksi, ettei ne saa undefinettejä. Sitten nulli on periaatteessa kuin nolla. Sitten täällä oli näitä erilaisia perustyyppejä. Oli stringiä ja enyä. Mutta aika pienillä muutoksilla pärjätään niin kuin JavaScriptiin. Ja näitä ei tosiaan, niin kuin mä olen koko ajan sanonut, että näitä ei ole pakko käyttää. Jos ei halua käyttää, että sä et halua määritellä jonkun tyypin arvoa, tai siis muuttujan tyyppiä, sanotaan näin, sun ei pakko tehdä tätä, mutta sä voit tehdä tämän, ja se niin kun helpottaa sitä niin kun, nämä työkalut pystyy paremmin auttamaan kehittäjää tuossa koodaamisessa, kun ne tietää, minkä tyyppisiä muuttujia se haluaa käsitellä. Se on se ensimmäinen asia, mikä tässä niin kuin tulee, mikä tässä niin kuin helpottaa tätä juttua. Ja virheen korjaus paranee. Et virheet löytää nopeammin. Elikkä suosittelen tätä käyttää. No niin, tämä tästä asiasta. Ja nyt me sitten seuraavaksi, niin
Mulla on kaksi vaihtoehtoa, miten mä tästä etenen. Joko mä menen suoraan noihin funktioihin, tai sitten mä voin kertoa nopeasti tuosta for-silmukasta. Koska täällä TypeScriptissä on yksi muutos foriin, ja se on tää for of, joka on periaatteessa niinku for each. Ja se on todella kätevä systeemi, että sitä kannattaa oikeasti käyttää, se nopeuttaa hommaa huomattavasti ja se on nerokas systeemi, sitä kannattaa ilman muuta käyttää. Niin sen mä voin ensi kerralla, muutenhan forit ja ifit ja kaikki muut silmukat tämmöiset file ja do-failit, niin on täysin samoja JavaScriptissä kuin TypeScriptissä. Eli niihin mä en niin kuin sillä lailla keskity millään tavalla, mutta tää for off, niin se on semmoinen, että siitä mä voin muutaman minuutin videon tehdä. Mutta katsotaan seuraavan kertaa ja pitäkää itsestänne huolta ja tavataan taas. Joo, se on moi.